kovin pahasti. No ihan, millä mielellä? Tosi hyvä mieli. Mennäänkö tuosta kengän yli suoraan karille? Joo, mennä vaan. Nyt kun menee vaja on muuten syvällä. Se vetää aika jyrkästi. Mä otan käännöstä. On muuten iso kala nyt. Oh. Älä hirveän jyrkästi ota, kato. Nyt se kääntyy. Ei kun menee vaan. Se lähtee tuleen kohti. Ei se välttämättä ole kuin kasin kala, kun se lähti nyt jo tulee. Hyvän syöksyn aluksi otti kyllä. Hienosti lähti laukusta. Kireelle veti narun tonne. Hei, kato tuo pinnassa kävi kaukana. Tohto Helvetin kaukana. On se vieläkin pinnassa tuolla kaukana. Vaikka siima menee alas. Siima on vähän viiveellä. Siima on viiveellä. Kävi kanssa. Veti hieman traktoripyörät tuonne pintaan. Noniin, asioita. Ai saa. Ei se ihan alamittainen ole kyllä. Hei, antaa nyt Hannun fiilistä. No niin, nyt päästään asiaan. Hei, kato, se vielä nälä on. Mä otan vähän vauhtia pois, sen saadaan kohtaan. Tää on kyllä hyvä. Näin helppoa luulisi olevan. Muutama tunti vetoja. Tuo jätkä. Sä oot virittänyt sen oikein. Ai niin, täältä oli vielä mun virittämältä puolelta. Kyllä, kyllä. Niin se oli toiseksi sisimmäinen. No, tää on se, missä on se punainen. Paino. Niin, 7 metriä syvälle menee. Joo. Välisyvyys semmonen. Ihan jees. Kamera tärisee. Tää. Mulla tärisee paikat. Voi että oli hieno kun mä näin kun se lähti. Kyllä lähti hienosti. Yhtä sottoa taipui, yhtään välipotkua ei tullut ja sieltä nasahti irti ja saman tien lähti Kela laulaa. Se on se vakio kun saa Kelan käteen ja ei kun laulaa vaan. Molemmat kattoo toisiaan vähän. No jarrut sopii. On. Niin on. Ja vielä kun mä juuri sanoin, että ota, sitten rupes laulaa. Mä hetkiin. Joo, paino lähtee liukumaan. Kun se vetää nyt toiselle puolelle ja noin plaanille tuolla, nyt täytyy pitää hana. Hano ja musta. Siellä näkyy eväpinnasta jo tuolla. Avaa mikä häntä. Nyt lähti toiseen puolelle ja otti. Osu tuohon takilaan. Joo, saa toivoa. Mutta toi oli pakko tehdä. Joo. Ei mitään, mä oon pikki. Pidä nyt hetken kierroksia. Se tuntuu olevan vielä virtaa kuin se. Toi räpsäytyi toi yli takila vapaa äsken, että Se voi heilahtaa ihan vaan muuten vaan siitä. Kun se käännetään kulmaan, niin se keinahtaa silloin. Tiedätkö mitä mä tarkoitan? no. Kato se menee väkisin tolle puolelle. No, mä pistän tän alas ja otetaan se sit siltä puolelta. Saatko sä ton yli nostettua nyt puolella? Joo, saat pintaan vaan. Joudun tipauttaa kameran siinä vaiheessa, kun... Ota siitä koukku. Tulee yli. Ja verta. Ja verta. Aika lihava pökkölö. Komea kala on. Vuoden ensimmäinen reissu ja se on siinä koukku kyljessä. Komea kala on. Todella kaunista. Hieno musiikki soi. Oliko Hannu nautinnollista? Noniin. Tuuleta nyt vähän. Jumalauta, hieno tuntuu. Jees. Täytyy papittaa, että se innostus tuossa toi kautta. Joo. Suljetaan toi veri, että se ei valu täältä niinku matolta pois. Hyvin väsytys. Tosi. Mut kyllä se jostain kohtaa pitää. Se on varmaan 9 kiloinen kala. Tolle. On niin lihava kyllä, että voi mennä vielä enemmän.
Näet sä siellä? Se on 8 kiloa 700 tai hetkinen, se on jopa vähän yli 9. Tosi komea. Joo. Katon 9 kiloa 200 tai jotain sellaista. No, virallistetaan se. Hannu vetää filettä siinä. Ei tullut jäitä tarpeeksi mukaan, ei sovi kokonainen kala isoon kylmälaukkuun, niin sopis, mutta kylmälaukku ei ole mukana. Mä annan tosta poikki. Siitä poikki.